Joo, eli minähän muollasin aaton telalla ja pensselillä. Kannattiko? Meneekö nyt klassikko aato pilalle? Sepä olisi tarkoitus ruveta vähitellen mersua muolloamaan. En tiedä vielä tänään saadaanko muolattua, mutta aloitellaan ainakin. Ja eiköhän me tällä vilimillä saada jotain muolattuakin. Joo, tuossa pienmuotoisia suojauksia teen ja no ihan nyt tarkoituksena, että ei massaraja leviäisi tuonne hyvin ylös. Eli tarkoitus olisi nyt vetää nämä helmat massalla. Ne nyt on hiottu ja putsattu ja rasvan pois toki vähän olevinnan tehty ja pölyt pitäisi olla poikessa. Ja eikö voi vetää sitten siihen moska päälle. Noihin laittanut ne listan reijät, niin ei menisi ikkunat. No eihän nämä ikkunat, kun ikkunat on tuolla ylhäällä, mutta eipähän mä nyt oven sisään. Mitäs minä nyt ajattelinkaan? Ajattelin, että ei ikkunat menis moskaan, mutta eihän nämä kun on tuolla sisällä. Ottaisinko minä nuo pois, niin sais massan tuonnekin. Niin tajan tehdä. On sitä hölöä. Se ei aina tuo järki paljon piätä pakottele, niin se on joskus hankala tämä elämä. Siinä on pohjamuolia ja siinä on alkuperäistä muolia ja siinä on pakkelia ja siinä on kikkeliä ja kaikkea mahdollista ja mahdotonta. Oho, tuolla on reikäkin, no olokkaa se jäplistä alla. Ja tämmöisellä olisi tarkoitus vetää. En tiedä onko hyvä vai huono vai tosi huono, mutta tätä mulla sattuu olemaan, niin tätä myös on laitella. Pösö-projektiin joskus ostin tätä, mutta sehän on kuuluisasti jäänyt tekemättä, niin suihkautetaan Mersun kylkeen. No sehän mä helvettiä heti. No eihän se perhana onnistunut. Pilalle on mennyt kesäkuussa 2024. Miten se aika rienttänyt äkkiä? Enpä arvana kahtaa. Kylki on nyt sen näköinen, että piloillehan se meni. Oi hyvänen aika. Tää nyt oottaa, että se kuivaa, jos se kuivaa. Ja rupesin vaan ihmettelemään, että kylläpä käyttäytyy oosti. Sehän kokkaroitu ihan tuommoisessa, ihan hirveän näköisessä. Siis en tiedä mitä. No pilalla olevata ainetta. Kun siihen ei eronnut tulemaan semmoista massajälkeä niin kuin mitenkään. Se on tuommoista pölyy höttöshömpöstä teki. En tiedä. Pakko ottaa nyt varmaan siihen kuivahtaa ja katsoa kärsikö sitä hiasta yhtä ja sitten päälle vetteen uutta ainetta. Mulla yksi purkki on uudempaa, sitä kokeilin toiselle puolelle, niin sehän toimi ihan hyvästi. Tänne tuli niinku ihan kiveen iskumassa näköistä, niin kuin pitäisi suurin piirtein ollakin. Eipä se riittänyt. Kun mulla on useampi purkki ollut 3 purkkia on vanhaa ja yhden otin uutta, että pärjäsin niiden kanssa, mutta enpä minä nyt pärjää, kun ei ole sitä uutta nyt tarpeeksi. Pitää lähteä hakemaan lisää. No reunat nyt vetäisin tuossa, niin sopi jatkoa tuosta keskeltä sitten. Eipähän tule saamaan jälkeen tuonne keskelle ovipaneeliin. Joo, tämmöstä rimpuiluahan tämä on, kun ei osaa eikä tiedä mistään mitään. No joo, hiomatyynillä tätä nyt hioin tuolta. Se on tuo helmakin semmoista ihan kokkaretta täällä. En tiedä näkyykö se nyt tuossa. Ei se oikein näe. Mutta se on semmoista niinku ihan kuin pientä kiven natusta. Tai semmoista helvetin iso kokkaretta täällä. Se kokkaroitu siihen ihan kummallisesti. Ei helvetti. Tuosta ei kärsi vielä hiio, kun se on ei oo kuivana. Tuosta nimittäin kokkelin, sen rökällöty ihan. Ei oo vielä kuiva. Pitää yö yli nyt antaa sen kuivua siinä ja Hitto kun ei se oo selvä. Tuommoisessa mä nyt tuo koko pinta.
Metääli. Vanhahan se on, sekka. Siinä on syynä. Tuolla näkyy nyt näkyy tuosta aika hyvin. Tuommoista ihan täynnä tuommoista. On kuin perkele asfaltin pinta olisi. En tiedä. No, tästä opittiin, että käytä uusia aineita. Elää monta vuotta vanhaa. Tämä puoli on ihan jees. Jees juttu. Se ei tarvi kuin muualle sitten pialle. Joo, siihen ei tullut semmoista kokkaretta ollenkaan. Ihan tuli tuommoinen repeilemassa. Niin kuin se yleensä on. Pakkeli kokkareita näkyy tuolla. Joo, ja Osmo Actionilla kuvoo nyt, enköhän uutta kameraa tänne ottaa talliin pöllyjä, mualli ja muuhun paskaan sotkeutumaan. Niin kokeillaan tällä. Eikä ole nimittäin mikrofonikaan käytössä. En muista enää laittaa sitäkään. Mutta katsotaan mitä jatkossa tullaan. Eli laatu heittelee niin kuin Mersun kyleissäkin, niin äänessä ja kuvassakin. Joo, vaan minäpä huomenna hiasen noita poikki. No niin, helma on siinä yön kuivunut ja minä hioin sen tasaisen suurin piirtein ja vetäsin uudemmaassa ja tuli ihan hyvä. Tai ne on hyvää, mutta on siinä nyt massa kuitenkin ja se on tasaisempi. Pientä raateriahan se mennä sinne jätte, kun se myös söity se vanha massa, mutta enkä aina pois kaikki ja ruveta hankoon. Ja tuonne jäi liikkeen monttu, mutta minä pystyn sen kanssa elämään. Tämän puolen helman kanssa hiasin sillä kevyesti tuommoisella hiomatyynyllä ja sitten karhun kielellä vielä sipaasin sen. Siihen passoo muoli sitten vetää sitä pialle. Tulloo mikä tulloo. Mitäpäs sinä sitten seuraavaksi tekisin? No ottaa nuo suojaukset kyllä poikkeen kokonaan sitten ja sittenhän meidän pitäisi vähän suojailla näitä ikkunoita ja muita. Mitenkä minä tuon tiivisteen kanssa tien oikein? Kun tuo väli pitäisi saada tuolta maalattua kanssa, mutta en tiedä. Pitää nyt kahtaa. En mä niissä joka helvetin tiivistikin muualle. Lamppuihin ehkä vähän sen kanssa. Pepperiä ja maskitti on purettu nyt pois. Miten se näyttää ihan volovolta, kun ei maski. Siitä tullut volovo vähitellen. Eli pölyn poisto varmaan ja ensin nuo paperit pois ja sitten pölyn poistoa vähän sen ja rasvan poisto ja suojaasta ja pölyn poisto ja rasvan poisto. Ja koitetaan pitää tuo pinta nyt mahdollisimman puhtaana, niin ei hyvin paskattaa sitä ennen. Ikkunat, lamput, joitain tiivisteitä. Siinä vähän sitä on. Peettelyä. Mutta ei se sumuottuu, kun telalla vetää sitä, niin sinänsä ehkä helpompi juttu tämä. Vaikka ottaa tuohon pätkiä välillä vilimille. Ja tämän puolen nyt annan kuivahtaa tosiaan kunnolla ja hiasta siitä pintoa kanssa sitten ennen mualluuta. Tämä nyt saa melkein vuorokauden kuivua ennen kuin sitä telalla kehtoo tuota muolin kanssa surttuamaan. Se saattaa lähteä telaa ympärille massa pyörimään vielä siitä. Jos liian aikaisin ruvetaan tekemään. Ruiskulla varmaan kärsisi jo aika pian vetää sitä, mutta tela on vähän semmonen mekaaninen mualla, niin se saattaa ruveta kurttailemaan sieltä. Mutta joo, nyt pölyy jo vähän poikkeja. Putsaa sitä ja sitten vähän suojaaksia jotta ja siitä se hisuksi etennyt. Että eihän tämä päivä eikä 2 projekti ole, että silloin tullut tehtyä kun kerkiä vaan. Onhan tässä jo monta päivää mennytkin. Välillä on nurmeen leikattu ja sitten on perhe elämää pitää viettää immeisen ja kuskina olla ja harralla jota viitsonilla pitää ajella ja
kaikkea semmoista. Niin mersua laitellaan aina niissä väleissä sitten kun kerettä. Mutta ei tässä mikään kiire sinänsä on. Tehdään ihan hissuksi ja raahaksi. Samaten muallas varmaan tehdään, että tehdään niinku, ei välttämättä kerralla koko aatto, että vähän niinku pellin palaa kerralla. Ei hötkyillä. No joo, eiköhän meillä nyt ole pohjia tehty se mitä me tehdään. No en tiedä. Ei me hierota ehkä enempää niitä. Ne nyt on hierottu mitä on hierottu. Sitten hierottaa ihan jotain muuta vaikka. Ei kun vaan no tämä minun pitää vielä pikaisesti hiasta ennen mualluta, mutta. Eiköhän se meille vältä, tai minulle vältä. Se on pian asia. Kompuralla puhaltelin ja rätin kanssa puhtaasi. Suht pölytön on. Eiku vaan suojauksia tekemään ja viime hetken hiontoja ja. Tuonne saamaan pitäisi laittaa. Se on joku tiiviste ollut, se on kappaleessa. Niin vaikka sikaamassa suiru tai joku. Joo. Mutta seuraavassa me ruvetaan tässä muolailemaan. Sitä ennen vähän tiennyt teeppauksia siihen. Joo, onhan siinä melkoinen teeppalua, kun Mersussa on noita tiivisteitä kulukkoa vähän joka puolella tiellä. Oikeesti tuossa tiivisteitä tohrata muolata. No, siitä nyt tullut minkälainen tullut. En tiedä miten se kannattaisi tehdä. Topi joutuu varmaan, mutta tosiaan muallomaan eikä on nuo reunat tuolta. Ja sitten vasta nuo. On melkoinen työ. Tuonne vielä vähän jotain suojaa. Ei nyt hirveästi tarvitse ikkunoita peitellä, kun koettaa nätisti muolata tästä. Että se ei roiskus ympäri ikkunoita. Oven kahvattaja vielä teepata. Niitä en kehto ehkä muolata. Ne ei pysy noissa ne muolet varmaankaan. Lampuille kanssa vähän peipperiä laittelin. Ei nyt tohdattais huippukirkkaita valoja mualliin. Mutta siitäpä se etenee. Hiasta on. Mutta kyllä se tästä joskus. Joo, mullahan tämmönen tuas muuttuu matkalla tämä visio, niin lähdetään tämän katon siniseksi. Vähän semmonen lasikatto-illuusio tehdään tässä. Pessi ja illuusio. No en tiedä, mutta jotain rupes kaahistuttamaan, että eihän sitä varmaan hyvää tulee tuosta katosta, kun minä sen tempasen telalla muolata ja siihen tippuu 100 000 kärpästä ja pölypilvi laskeutuu siihen. Niin näin se nyt sinisessä. Ainakin nyt niinku toistaiseksi. Jos se nyt näyttää Aato nyt näyttää iljettävältä varmasti joka tapauksessa, niin voihan se vaikka sitten mustas muodata, jos joskus haluaa. Tai sitten ihan korin värises. Sen värises, kun tästä nyt korista tullut. Tiedä, oikein vielä sitäkään. No tiihän minä sen, mutta työ, että vielä ehkä tiiä. Niin tuota. Katsotaan tää. Ja samaan teemaan liittyen, niin laiskuus tuli sinne, niin mä jätän peilit kanssa vanhan korin värissä, eli sinisessä. Niin vittumaista on nuorta mualloa, ne on vilkkua ja kaikkea, niin koitan nyt helpommalla selkeä. Samalla hyvä lukko, että näitä tarjouksia, lupitarjouksia, motorsahaavasta tulee. Pahan tuohon niin ei roisku tuonne muoli. Joo, mutta minä jatkan tässä. No niin, se vaan tuo aika rienttää kovasti. Mutta nytpä siinä olisi tehty noita
Vähän nyt liiottelin niin näiden kanssa. Eihän se nyt roisku tuonne kun telalla nätisti muallailla nuo. Mutta onpahan nyt, niin ei tarvii rapsutella muolia ikkunoista. Nyt olisi tarkoitus varmaan, että minä vetän sen muolliin ekana kaikki näitä väliä ja semmosia. Oho, tuolla on vielä syksy antimet. Huolellista työtä pitää tehdä. Nuo kun tarttuu pensseliin, niin ihan jees. No tosiaan, niin nuo pitää putsata vielä. Vetästään vähän noita luukkuja ja ovin väliä ja semmosia. Ehkä nyt ekana muolliin. Niin se ehkä viissaa on tehdä. Sitten kun ne on kuivahtaneet ja sopi ovia ja luukkuja lätkiä tuossa kiinni, niin sitten aloitetaan se itse mualloaminen. No ehkä näitä kylkiähän pitäisi jo vähän ennen sitäkin jopa vaikka mualloamaan. Ja luukkujakin, mutta no ovethan ne on, että ei kehtoisi tiivisti vasten lätkiä märän muolin kanssa ovia kiinni. Vaan tästä kai tämä jatkuu. Ja ovien välinä nimenomaan tarkoitin näitä reunoja, mitkä on tässä niinku muolipinnan tässä. Eli nuo yläreunat vajään tuosta. En lähde näitä missään nimessä mualloamaan näitä. En näe tarpeelliseksi. Tiellä kanssa niin vejetään nuo, mitkä on tässä kulupassa, niin tieltä nämä. Suotais jotain nissu laittua se pinta kiinni siitä. No joo, pinnatpa on nyt käyty pölyrätin kanssa ja sitten jonkunnäköistä rasvan poistoa koitettu rätin kanssa ja ipaan kanssa ja paikotelle jarruliiderillekin mäntti. Eli niitä tuotteita, mitä tuossa hyllystä löytyy. Tuo käy joka paikka. En tiedä jättääkö jonkun kalavan tuohon, mutta katsotaan. Pitää sitä ennen muallaista vielä sitten, kun mitäkin kohtuu milloin niin muallata, niin pyyhkästä vielä puhtaalla pölyrätillä, niin eiköhän tämä nyt niin kliinistä ole kuin tämä voi olla. Katoppa, tulisi kameratakin. Ruppaisiko materiaali parantua? Tuskinpa. Eli mennään näille. Skoogfriski. Säfyksä valikoitu Skoogfriski. Piellehän se heti homma meni, mutta nyt minä ruppaan suommaan kiinni tästä. Kone pelti mäen pilalle. Optimistisesti aloitin isoimmasta pellistä. Sillä mouhotelalla koetin. Ei ole hyvä tähän. Ei toiminut. No sittenpä lähdin näitä Superlonin telalla kiertelemään näitä. Ensin semmonen pikkuhuntu siihen ja sitten toinen kerttuus perään. Melkein perään, niin sitten se aika hyvin peittää. Muuten peittää tosi huonosti tuota vihreä tummoa väriä tuolta. Helmat peittyy toki kyllä kun on vaaleet niin hirmu hyvästi. Tässä pitää myöntää tämän ihan helvettiin. Kun se ei ruvennut peittämään, niin minä sillä vaan pyörittelin sillä telalla sitä, niin eihän se ihan motousti se ihan paskastua. Pitää katsoa, että tuo joutuu varmaan hiomaan tai katsotaan nyt mitä sille keksittää. Mutta käydään nyt nämä muut pinnat tässä läpi. Varmaan joutuu vielä toiseen niin kertaa vetäsemään. Ei ole helppoa telalla muolata aattoa. En suosittele. Joo, Superlonin tela toimii ihan ok. Paremmin kuin se Mohair. Tai mikä Hair of the Dog se nyt onkaan. Toisen kerrokseen niinku, tai sen ohuen pintakerroksen jälkeen siihen kärsii laittokin jo aika paljon, niin se tasoittuu suht hyvästi sitten. Mutta jos yhdellä kertaa yrittää peittää, niin ei varmasti peity. Näin minä tästä jatkan. Ja eihän tästä hyvä, taisi olla jo ensimmäisiä sanoja tällä videolla, että ei tästä niinku hyvää tarkoitus tullakaan, kun tätä projektia aloitettiin. Mutta eikö se ole aika lailla Skoogfriski? Kyllä se on. Mutta
katsotaan sitten kun on valmista, että miltä näyttää. No konepellistä ei tule hyvää, mutta koitetaan nyt muuten rimpuilla ees. Hiotaan konepeltiä ja muolattaa vaikka mattamuustas, jos ei muuta keksitä. Ja huomasinpahan muuallaksen tiimellyksessä, että mullahan on nämä ovenkahotti vielä suojomat. Eikä tuossa nyt toki hyvä menisi pilalle, vaikka ne muallin surahtaisi, mutta. Koitetaan nyt vähän suojella. Suojelen sinua kaikelta. Joo, kyllä meillä Skogfrisk Mersu taittaa nyt tulla. Pitääkö minun Wunderbaumin kuvat vielä teivata tuonne, tai kun muolata tuohon Aaton kylyykkeen, en tiedä. Noniin, sepä olisi siinä. Vielä yksi etukahva ja sillä sipuun. Jatketaan muollut. Joo, kyllähän se pitää kahteen kertaan vetää sitä. Melkein sovi yhdellä kerralla peittymään, kun ensin tosiaan vettää pikkukerroksen ja sitten vähän enemmän päälle, mutta tahtoo mennä niin paksusti tuo muoli sitten kerralla, että se tahtoo ruveta valuumaan. Ja no, appelsiiniahan tullut, sehän nyt on ihan selvä, mutta vejetään nyt yhteen kertaan ja sitten toinen kerta myöhemmin päälle. Ei saatais edes valuumia hirveästi, niitä nyt ei kehtois ruveta ennen hiomaan kyllä yhtä. Niin kuin näkyy, se jääpi paistamaan aika paljon tuo tumma väri vihreä alta. Kuvittelin, että vihreä olisi semmonen tosi näpäkkä peittämään, mutta ei se ookaan. Kun jos sitten paksulti pannoo, niin se on kyllä sitten sen näköinen, että siinä on kerralla vähän liikkoa sitä muolia. Niin kuin nyt joihinkin paikkoihin ehkä tulikin, mutta tehdään nyt tämmönen juttu, että muolattaan kahdesti. Ainakin nämä osapaikoista. Yksi superlolite laima, niin jo pilalle se itsensä, se on kuin, eikös ne mulukkurissas näitä sanokin, niin se on kyllä kuin mulukku, paisunut mulukku. Kiihottu näissä tilassa otelaa varmaan, se rupes paisumaan. No, nyt on vitsit kaakana tästä hommasta. Ei ole leikin asia. Se tahtoo olla, että se lähtee sitten viemään telaa jo sitten muolia poikkeen tuosta pinnasta, kun se ei taho jää tuohon. Ehkä olisi voinut karkeampi olla tuo pohja. Mutta siihen vetästään toinen kertuu sitten päälle, kun tuo on kuivahtana tuohon. Näin minä Aaton nyt kiertelen tässä ja katsotaan mitä tulee. Jos sitten verrattoo tuohon valakkeeseen tai vaalle se helma, niin sitähän se peittelee aika hyvin. Eli harmaa pohjamuoli olisi varmaan aika näppärä tälle. Tuolta jo jotain, niin töpläsin tuon. Nuomuollaisin pensselillä ensimmäisenä melkein. Perkele kun taippasin nuo ovet nyt, niin mä oon jossain välitilassa, niin en saa nyt aakin enkä kiinni. Pitää mattoveitellä aakasta noita sen verran. Täällä on sitä raateria vähän kun se kiveen isku massakin rupesi temppuilemaan. Koitetaan sinne töpsötellä muoleen. No pensseli noin pahimpi monttu. Näin niitä aatoja muolattaa. Ei niitä ruveta hipostelemaan. Toki eri asia, jos olisi joku hyvä aato. Harrastepeli tai joku hienompi, uudempi aato. Mutta tällähän nyt ei ole mitään merkitystä ennen tällä aatolla.
Vähän oli semmonen One More Year juttu, että sen leivannin jos suop, niin se on yhden vuoden ajan, niin on tosi tyytyväinen. Jos tämä muallassi on semmonen One More Year muallas, että katsotaan sitten miltä näyttää. Joo, minäpä jatkan tästä. Mennään ihan muolin kanssa tuhroon, missä kamerat ja kaikki niin muolissa, että katsellaan sitten vaikka valaamista tilannetta seuraavassa. Tai kun ruvetaan muollamaan toista kerrosta. No joo, muolipa on nyt yö yli kuivuna. Ajattelin nyt maksimoida omaa kärsimykseni, niin karhun kielellä vetäisin tämän ympäriinsä ennen seuraavaa muallasta. Huomasin, että siellä on semmosia no telasta jääneitä pikku ilmakuplia vaan mitään, niin tulloopahan nekin tasoitettua poikki. Ja nyt hommasin sitten pikkusen parempia teloja. Millä muollasin, niin nämä oli ihan niitä halvimpia. Ei ihan puolta aattoa yhdellä telalla kärsinä muolata, kun se turpos sitten tosiaan, kun mikä kikki kuuli ja pialeekka tuli poikki. No niin, ei toive kenenkään kikuulille käydä, mutta niin kävi minun muoliteloilla. Niin saattaa olla siitä ottaa vaahtomuoviakin, vaikka tänne kikkareita vähän irnosti loppuvaiheessa. Niin kuin näkyy se tuommoinen vaallempi jälki tullut noihin kikkareisiin. Niin hiottaa ne tasaisessa poikki. Tuossa on isokin kokkare näkyy. Tosiaan, niin kuin tuolla jo kommenteissa sanoin, niin edellisissä videoissa, onko tässä nyt järkeä pohjia hieroa ja sitten telalla kötöistellä se pilalla. Mutta huono muolari osaa tosiaan tehdä Raptorin näköistä muallasta millä muolilla vuonna. Niin kuin minä nyt näköihin. Appelsiiniähän sitä tullut, mutta kokeillahan nyt tuo toinen kerttu. Nyt on harjoiteltu ensimmäinen kerttu. Toinen kerros, jos onnistus vaikka paremmin. Tuskinpa, mutta saahan sitä haaveilla. Niin kuin näkyy, niin se ei oikein taho peitte yhdellä kertoo. Tumma paistaa. Ja konepelti on kyllä sen näköinen, että minä mietin, että käyttäisinkö ihan siinä epäkesko hioma koneetta vielä ennen seuraavaa. Siellä on kyllä paksulti mutta se on kuin Raptorilla olisi muolattu. Ihan tullut mieleen se V-sarja, mikä oli silloin 80-90-luvulla. Niitä lisko-ukkoja ja akkoja. Diana, eikö mikä se oli se piajehu siinä. Söivät niitä hamstereita ja kaikki. Pitäisikö tähän V203 muollaksi tehdä sitä. Joo, kyllä tämä konepelti on niinku Liskonaisen pakarat konsannaan. Aika ryppynen on. Suomuinen, etten sanoisi. Mulla olisi 500 hiomapaperia tuohon epäkesko hiomakoneeseen. En tiedä, jos minä sillä vetäisin tätä pikkusen tasaisemmas, niin ehkä suotas. Tuolla on joku karvakki, varmaan nenäkarva tipahti. Suotas sillä paperilla ehkä, en tiedä pelastettua, mutta vähän tasaattua. Mohair. No more hire. Mohair-telä ei ollut hyvä. Vaikka itse ajattelin ja aika moni suosittelikin jopa, että sillä voisi tulla hyvää, mutta ehkä lähinnä se nyt ahnehtimmalla, että on liikaa muolia ja siinä nyt sitten kaikki eskaloitu ja perkelöity ja kertaatu ongelmat siitä. Tuolla on kanssa joku karva. Niin. Mutta tässä ei sinänsä niitä valkeita kikkareita ei nousu pintaan, niin kuin tuolla on tuo joku karvakokkare, mutta niin kuin tuolla kylissä sillä vaahtomuitelalla. Joo, minä otan epäkesko hioma konna ja sutasen nätisti sillä kevyesti, pikkukierroksilla ja ihan
kevyelläkään. Niin katsotaan mennäänkö se voi enemmän pilalla. Eikä tämä voi enemmän pilalla. Liskonaisen pakaroissa on karvoitusta. No joo, tänäänpä enkereenä kun hiasta ympäri se konepeli hionnassa meni vähän aikaa enemmän. Ja sitten pölyjen pöllytyksessä meni kanssa aikaa sen verran, että ajattelin, että jatkanpahan huomenna. Pölyt pyyhin kyllä pois ja vähän pöllätin tänne päin paineilmalla ja no vähän lainasin imuriakkiin, mutta en paljon. Pitää puhistaa se. Ja antaa pöly nyt laskeutua ja huomenna minä ruppaan sitä muolia vetämään siihen toista kerrosta. Joo, meilläpä on nyt toinen muollauskierrostila Mänössä. Tuolta päin on tulossa ja. Tässä on Mänössä. Konepelti, no eihän sitä hyvää ennen tule, mutta katsotaan kun se tasoittuu siitä. Mitä sille tapahtuu. Mua aloittaa vaikka liekit keolla, jos ei muuta keksitä. Nyt on mukavampi peitto tosiaan nyt ja katsotaan nyt minkälainen kötöys tästä tuossa tullut. Mahdollisimman vähän nyt on yrittänyt kuvata, että ei nyt ihan kamerat ja kaikki olisi muolissa. Mutta hiljaa hyvä tullut. Pensselillä on parhaani mukaan nuo paikat minnekään yleitä niin tehnyt ja nyt on aika pitkälti sitten levitellyt tämän niinku yhteen tai jopa kahteen suuntaan, mutta en nyt hirveästi semmoisia ristivetoja ole lähtenyt niinku hankkoamaan tuossa paikallaan. Ehkä parhaimmat tulokset suohaan sillä lailla. Ja vaahtomuovitelaa nyt on käytössä. Otin näitä vähän kalliimpia, niin ehkä parempi jälki tullut. Ainut vaan mitä otin, niin niinhän piti ollakin paksumpi tuo telavars, mitä mulla nyt oli. Sitten satuin yhden löytämään semmoisen helvetin ison, niin piti rälläkällä lyhentää sopivaksi. Eli ei tämä nyt ole niinku ollenkaan helposti lähtenyt menemään. Vähän niinku levitellyt tällä ensin jotensakin nätisti ja sitten vetänä semmosella suht kosteella pensselillä niinku viimeiset pintavajoot sitten vielä siihen. Koitettaisiin nyt suoha suht nättiä jälkkeitä. Tämä kitelä ruppaa jo vähän turppoomaan, että turha ärtsyä vähän on tuo muoli. Mutta niille myö nyt ei mahda mitään. No ihan alimmat helmet minä tajan sitten muolata vaikka ihan viimeisenä, kun ne on vähän hankalat muolata, kun tämä nosturi on tässä, niin pidetään ne sitten niinku viimeisellä kertoo sitten. Ensi alkuun oltais hankaluus, että mä menen ilmakuplulla on mielestäni aika voimakkaasti. Mutta se ehkä on sitten kun liian alakku, se pitäisi kunnolla uittaa tämä muolis, että se olisi kyllästetty oikeasti muolissa tämä telaan. Niin. Sen syy ehkä se. Mutta katsotaan nyt minkälaista jälkeen suo. Valuumia on varmasti. Mutta onhan se parempi mitä se silloin ennen muollut oli. Umpiruosteinen rottelo. Mä katsotaan seuraavan kerran kun muollaus on valmis. Joo, eiköhän se nyt aato on muolattu täältä erään. Katsotaanhan miltä näyttää.
Joo, ruvetaan ottamaan nuo suojaukset poikkeen ja vähitellen kassoamaan siitä. No onhan se vihreä. Joo, katsotaanpa kohta. Joo, eli minähän maalasin aaton telalla ja pensselillä. Kannattiko? No enpä tiedä. Meneekö nyt klassikko aato pilalle? Voi hyvä isä sentään. No katsotaan. No joo, onhan se karsen näköinen. No en tiedä Kaakko, pankkeepa silmät vähän Sirille ja Kaakko kun kahtoo. Eihän se huono ole. Lähelle ei mennä ollenkaan. Ja kuva ottaa huonolla kameralla nyt. Appelsiinipintoa ei pitäisi muolata. Sitä suotti. Valumia ei pitäisi muolata. Niitä suotti. Ja. No peittävyyden kanssa nyt ei oikeastaan ongelmat. No on siinä joissain, kun hyvää paistaa musta läpi. Mutta minä nyt en maha sille ennen mitään. Ja en tiedä, tuo sininen katto tuolla, niin kun vielä kiilotetaan se, niin vahauttaa, niin sehän on ihan hyvä. Pitää pintakin joskus koettua, kun se tekeytyy, niin vetää sitä vahaa. Mitä muistin, mitä mulla on nyt muualla loomata, niin nuo kylkilistat, ne on siniset. Ja samaten tuo takalätkä tuonne kilivelle, niin se on kanssa edelleen muualla loomata. Mutta toisaalta, voisiko ne olla siniset? En tiedä, mietitte. Voisihan ne vaikka ollakin. Vittu mikä valuu. Konepellistähän tuli ihan hirveä. Se lähti siinä jo pieleen koko homma. Kun sillä paska telalla kokkeli ja muolia laittoi helvetisti, niin sehän mätöysti se ihan. Mätöskin kyllä siihen. Hioin kyllä sitten välihionan teen siihen, mutta eipähän se nyt ennen pelastettavissa. On kovaa muoli, mutta hio poikkeet. Kovempi on varmaan nyt muolipinta, mitä aaton peltipinta itsessä. Niin ja peilit muuten jää sinisessä kanssa. Se on nyt semmoinen. Mitenkäs maski? Pitääkö minun maski muolata mustas? Ehkä minun pitää. Laitaanpa romimaski ja kokeilla. Näyttäisikö se hirveältä? En tiedä. Ei siihen ehkä nyt romi sovellu yhtään. Tai muolata muustastua maski. Niin minä tiedän. Ja yksi juttu mikä siinä nyt oli, niin eihän nyt teeppaisten pitäisi antaa viikkoa olla aatossa. Ne pitäisi ottaa pois heti kun on aato muolattu. Oli tiukassa ja nyt varmaan teeppipaloja rapsutellaan loppuelämä poikkeen siitä että. Tämmönen rimpuiluhan tämä oli. Sopisan siihen nyt vaikka mustat vanteettiin. Pitäisikö käyttää tuossa jotain kylkilistan pätkää paikalla, että miltä ne näyttäisi sinisillä? Missäs ne oli? Klassikko. Eikäs ne ois sinisenä ihan jees. Sehän antais pienen semmosen yksityiskohan siihen. Niinpä tajan tehdä. Joko myy lähemmäs uskolle tämän. No joo. Onhan teillä appelsiinia on. On meillä appelsiinia tarjolla. Mutta sille nyt ei haeta mitään. Pensselillä piti paikkoja paljon muolata. Niihin ei nyt sinänsä appelsiinia tullut. Jostain huomasin, että kiilto puuttuu kokonaan. Tuolla on vähän jäänyt tuonne ihmiä, eikä mua lomata toiseen kertaan kokonaan.
Mutta ei se haittaa. Se on nyt kyllä ihan minun näköinen aata. Takalasit pitäisi perkele kyllä tummentaa. Nuo listat paikalleen napsia kunnolla tuli. Ja takavalota olisi kanssa tummempana nätin näköiset nyt. Pitääkö tehdä laiton pieni tummennus niihin? Vois olla. Entäs tämä lätkä tähän? Pitääkö se muolata vaan? Antoi olla sinisen. Kokeillaanpa sekki. Sekki, mutta eihän se sininen ookaan, kun sehän on pohjanmuolille tahdittu. Sekki hajos irrottaa, se pitäisi liimata palapaikalla. Tai hommata uusi jostain. Pitääkö tuo muolata mustaksi? Spraymaalilla mustaksi. Eihän tuo menee. Tai ja halpahallin Matta mustalla muolata tuon muustaksi. Siihen on valoa paikalla. Mitä muuta meillä puuttuu? No ei muuta. Kylläkin listat paikalla ja. Tässä teen ison virheen. Nuo pitää hiasta nätisti nuo rökäälleet poikkeen tuolta kulmasta. Ei tullut ajateltua silloin muualatessa, kun ovet oli kiinni, teeppi tuolla, niin sitten tästä vetelin telalla. Niin nehän liimatu toki tuon. Eli muuallaksessa oli niitä suen kuoppia aika paljon ja aika monen me tipahettiin kyllä. Mutta mitäpä se haittaa. Se on minun oma aatoja. Nyt jos et morjesta kun ajat vasta ja sanot, että et tunnistana, niin on outo homma. Pitäis nyt kyllä tunnistaa tuo mersu. Hirveen näköinen. Mutta tosiaan niin nämä maskin vielä muualla on siitä. Noihin pitää mustoa suhaa, että ei ole pysynyt tuolla kanisterin kyleistä tehyissä paikkoissa. Minun muuallakset oikein. Konepelti on karssi. Se on ihan niinku tosiaan liiskon perskannikkat. Sille ei maheta yhtään mitään. Ja näkyy tellaksen jäljet. Ja siihen tuli niin saatanan paksulti muolia, että siinä oli ongelma. Eli mitä olisi voinut tehdä toisin? Ehkä ohentaa muolia vetteen ohuempina kerroksina useampi kerros. Mutta kun ei malta. En ohentana muolia yhtään. Muolia kovetin ja sillä vetelin. Senhän se on näköinen toki. Appelsiinipinttoa varmasti olisi saanut poikkeen, kun olisi vähän ohuemmalla muolilla. Tai ei jos telalla muolana ollenkaan, vaan tuota ihan ruiskulla vaikka. Mutta eihän tuolla tallissa pysty pöllyyttämään. Se nyt tehtiin telalla. Ja se nyt on sen näköinen mitä se on. Vai ei siihen paljon rahaa mene loppujen lopuksi. Parit pensselit, joitain teloja, muolarin teeppiä, sanomalehteä. No ehkä Kalle erää oli hiomapaperit. Tuohon epäkeskon hiomakoneeseen, niin yllättävän kalliita oli. Taisi hio 80, olko niitä pohjia, 80 oli pakkelia, sillä hipsutteli. Olisiko 120.
240 ja 500, niin varsinkin ne hienommat oli aika hinnakkaita. Ja karhun kieliämän pari sitten kanssa. No aikoiman pitkä aika, no ei nyt monta tuntia. Ehkä 4 tuntia per muolikertamäinen. Mutta kun ei kerralla jovat tekee. Eli jos tämmöisiä projekteja, niin ne pitäisi tehdä oikeastaan kerralla valmiiksi. Mutta ei oikein mahdollista sekään. Mutta tehty mikä tehty, ei sitten ennen voi muuttuakaan. Ja eihän se kyllä hyvä ollut silloin ennen tätä aloitustakaan, että helvetin ruosteinen kuppala jäi. Ja toki sieltähän ne ruosteet vielä tullaan, mutta katsotaan milloin ne tuli. Se on nyt sen näköinen. Ei kun listat paikalla ja valot paikalla ja maskin muallon ja se paikalle. Ja katsellaan vaikka seuraavalla vilimillä, kun aato on valmis. Miltä se näyttää. Tästä tuohon katto pelttiin vahaa vetästä. Nyt ruppaa vettä staamaan. Tää aato ottaa takaisin talleen. Että eipä siinä. Tehty mikä tehty. Kommentoipas mänkö aato pilalle vai? Eikö mennyt pilalle vai? Onhan se nyt niinku joku kurkkumopo konsan. Tai mikä hetelmä se on, semmonen röpeilöinen ja vihreä. Tuo avokaado vai mikä tuo olisi. En tiedä. Nyt sisälle aato, vettä sattuu. Seuraavalla vilimillä näpäyttää nuo osat paikalle. Tai en tiedä vilimillä, vaan katsotaan seuraavalla vilimillä, miltä se näyttää. Parantuuko se yhtä? Ei varmaan. Tämmönen projekti. Eipä siinä. Niin ja muolit, niin sattuu löytymään semmonen jämäpurkki muolia, niin sillä se muolattiin. Eli budjetillahan piti aato tehdä, niin budjetilla se sitten tehtiin niin pienellä kuin mahdollista. Sitä Raptoriahan olisi voinut käyttää, se olisi maksana. Ja oikeesti tuo aika Raptorilla muolatun näköinen nyt on. Joo, mutta minä ajan nyt aaton sisään. Aiku hyvä.